Minä olen siis Paulus Kivelä ja opiskelen täällä tieto- ja viestintekniikan alalla elektroniikka-asentajaksi. Tällä alalla opiskellaan elektroniikan monia puolia, kuten piirtelevyysuunnittelua, ohjelmointia ja erilaisten laitteiden korjausta. Minun mielestä tästä alasta tekee erikoisen se, että mitä enemmän tässä opiskelee, niin sitä vähemmän oikeastaan ymmärtää siitä, että mitä tapahtuu ympärille päivittäin, kuten vaikka, että miten ympärillä olevat laitteet toimii. Minä valitsin tämän alan juuri sen vuoksi, että yhä enemmän ja enemmän maailmalla on elektroniikkaa, josta ihmiset riippuvat, ja jonkun se pitää sitä suunnitella, se elektroniikka, koska ei se itsekseen tule mistään. Opiskelu on täällä mielestäni erittäin vapaata, koska jokainen saa edetä omalla tahdillaan, jolloin jos tarvitsee 4 vuotta valmistuakseen, se onnistuu, mutta jos on erittäin nopea oppimaan, pääsee noin 2 vuodessa. Tänne alalle tarvitaan semmoisia opiskelijoita, jotka ovat omatoimisia ja ahkeria ja ovat erittäin tarkkoja työssään. Osao. Kaikki on mahdollista.